Aurinkoista sunnuntaita vaan kaikille. Kellohan on 12. Joo, hyvän näköinen ilma on kyllä taas tuolla, että täytyy katsoa mitä tänään keksisi. Ei tuulekaan nyt kyllä. No pikkusen tuule. Yöllä kävi tuo lämpötila varmaan jossain parissa asteessa. Parissa asteessa, että melkein jo pakkasen puoleen. Tuossahan tuo näkyykin minimi, mikä on tuossa, niin 0,7. Joo, kyllä ne alkaa jo pakkasöiksi muuttua nuo yöt välillä, että taipä siinä. Joo, tosiaan tuota kahvia tuossa laittelin ja ajattelin sitten syödä tuota. Eilen haettua pizzaa on vielä pikkusen jäljellä, niin sitä tuossa kahvin kanssa sitten. Joo, mitenkäs siellä on sunnuntai alkanut? Onkos päässyt Rapulan poikanen kyläilemään? Itellä ei kyllä ole minkäänlaista. En minä kyllä eilen käynytkään missään muulla kuin hakea tuon pizzaa illalla. Eipä sitä tällä kertaa sitten. Joo. Täytyy tosiaan katsoa, että mitä tuota keksisi tänään. Ilma on kyllä erittäinkin hyvä. Pitäisikö tuo mennä käymään jossakin sitten vai mitenkäs tekisi? Joo. Otellaanpa tuo kahvi tuossa, niin jatketaan hetki vielä. Noin, siinä nyt on kahviakin ja näin, otetaanpa nyt tästä kylmiltäänkin pienet maistiaiset kahvin kanssa. On kyllä hyvän näköinen pizza. Näitäkin olisi saanut olla enemmän tässä. Oli niitä nyt muutama kappale siinä, mutta enemmän olisi saanut olla. Kyllä on. Aivan loistavaa kylmiltäänkin. Kahvia otetaan tuohon. Joo. On kyllä loistava pizza. Tämä täytyy kyllä tuossa Santa Mariassa käydä useamminkin ja täytyy testata niitten kebabiannoksetkin, että joo. Eipä tässä ihmeempiä. Hyvää sunnuntaita kaikille ja paranemisia niille, joilla on rapulanpoikainen päässyt kyläilemään, että se on voi. Ja mites Gale? Onkos tykyttääkös päänupissa? Oo, ei siinä ihmeempiä. Nämä kuvat ja nämä aurinkoiset sunnuntaitunnelmat. Se on moro.